kasvihuoneilmiö ja globalisaatio on yleensä, niin kyllä mun mielestä täällä on niinku tämmöinen epämieltoisuus myös liittyen oppimiseen. On se paradoksaalisuus, kun meillä on rakentunut tämmöinen tietty infrastruktuuri, että kun se on koulujärjestelmä, se palvelee tiettyä niinku, sanotaan niinku yhteiskunnan toimintaa ja rakennetta. Jos yhteiskunnan rakenne muuttuu merkittävästi, miten asioita hoidetaan, miten yritykset tuottaa arvoa, mitä osaamista tarvitaan, näin poispäin. Ja sitten taas toisaalta, mitä kannattaa oppia, niin kyllä niinku silloin ollaan niinku tällaisen kasvihuoneilmiön kanssa tekemisissä liittyen oppimiseen. Tämä on yksi vaan, josta niinku ehkä johdatuksena tähän on siis, että mistä oli tulossa tämä teollisen tuotannon malli ja teollinen yhteiskunta. Et siis ihminen siellä tekemässä duunia, sinänsä sille väliin, mitä sä tiedät ja osaat, kun sä hoidat hommassa niin kuin systemaattisesti oikein. Siellä on lähde ja se, joka miettii että niin kuin kokonaisuutta, sitten se johtaja siellä. Ihminen on niin kuin ratas Max Weberin tässä byrokratiassa. Ihminen, joka on ratas, joka haluaa vain yhä isompia rattaa. Sitten jos sä kysyt sieltä tuolta kaverilta, että mitä sä teet? No sä sanoit, että mä pistin tästä tiiltä toisen päälle. Ja sitten toisaalta sä sanoit, että mä rakennan kuule seinää. Ja sitten kysyt kolmannen, että saanko rakennan katedraalia. Ja voi olla, että niinku en saa sitä valmiiksi, mutta toisaalta asiakkaani, niin sillä on aikaa odottaa. Mutta sillä ei ole sinänsä mitään merkitystä tässä maailmassa, koska eihän näitä ihmisiä niinku katsota silleen, että nämä on ne keskeisin niinku resurssit tai systeemin muuttamiseen, vaan päinvastoin pitää olla homman kasassa. Massatuotanto. Ja tämä tuotti paljon vaurautta ja paljon infrastruktuuria, en mä siitä sitä sanoa, mutta sitten me syntyi tällainen juttu. Tämä moderni koulujärjestelmä itse asiassa on aika uusi keksintö. Se on rakentunut teollisen kauden niin kuin mallien, käsitteiden ja niin kuin ajatusten kautta palvelemaan yrityksiä. Et sitten tuotetaan raakaa materiaalia ja opiskelijoita sisään tähän niin kuin alkemistin aparaattiin, jolla siis rautaa muutetaan kullaksi, eli siis raakaa materiaalia, niin sitten renkaaksi tuonne pyörimään tuonne yrityksiin. Sitten, jotta ne ihmiset niin kuin pysyisivät luodussaan ja on tässä niin kuin selkeästi määritellyssä lokerossaan, että olet, mitä olet opiskellut, no psykologia, okei, mutta tulee heti niin kuin näkemys, kuka sinä olet. Vaikka se kaveri saattaisi tuossa noin olla aika niin kuin fiksu kelaamaan nyt sit vaikka sitä ohjelmakoodiakin, niin sinänsä niin kuin se, että mä kysyn, mitä sä olet opiskellut, mä heti pistän se kaveri lokeroon, mutta toisaalta myös, mitä se on tehnyt. Vaikka saattaa itse asiassa informaalin oppimisen kautta vapaa-ajalla ne oppii paljon muutakin. Mutta sieltä me heitellään, integroituu todellisuutta, jolloin me täytetään näitä containereita, siellä opettaja, joka broadcastaa näitä messageja, että minä olen oikeassa, sage on the stage, ja näin poispäin. Että niin kun, ja joskus voisi sanoa jopa, että eat your own dog food, mutta broadcast on viljelystermi, heitellään siemeniä tällaisiin kivoihin pikkuvanoihin ja vakoihin. Tämän itse asiassa koko tämän aparaatin mukana meidän syntytään meidän media, myös radio, televisio ja näin poispäin. Ja tuli ikävä kyllä aika yksisuuntaista tavaraa. Siellä on ihmiset on tässä koneessa. Ja Max Weber, kun puhui byrokratiasta ja määritteli sen, niin se oli itse asiassa tämmöinen niin kuin akateeminen irvikuva niin kuin organisaatio. Se oli vaan niin kuin tällainen ajattelutyön niin kuin harjoitus hänelle. Mutta sitten yhtäkkiä sit tulikin se, millä voidaan karakterisoida monia organisaatioita. Mutta mikä liittyy näihin organisaatioihin, siis ajatus organisaatioiden koneessa on vaihdettavia osia, jos ihminenkin on vaihdettava osa, vähän niin kuin liukkuhihnalla kuin autorengas, niin itse asiassa todellisuus ei tiedä näitä paikkaansa, koska ihmiset on organismeja. Ei ne jaksa toistaa samaa duunia jatkuvasti. Ja itse asiassa tämä organisaatio on riippuvainen niistä ihmisistä, jotka itse asiassa ei tee asioita niin kuin sääntöjen mukaan, vaan ne, jotka kiertää, jotka rikkoo niitä. Et esimerkiksi organisaatioissa, missä käyttää IT-tä, kuinka monen teillä on duunissa vakioitu työasema? Ärsyttääkö? Tekisikö mieli välillä asentaa, että on siis työkaluja? Siis ne rajoittaa, että esimerkiksi amputoi sun mahdollisuuksia tehdä sun työssä hyvin. Mutta se on sen organisaation nimissä, sen byrokratian niin kuin ihanneajattelun nimissä, se on oikein, että te olette niin kuin kaikki pukeutuneet samoihin pukuihin, ajattelette samalla tavalla. Deloitte jakoi itse asiassa kaikille työntekijöille tämmöisen pienen sinisen kirjan. Ja tässä pienessä sinisessä kirjassa se oli ajatus, että ihmisten pitää lukea sitä aina silloin tällä iltaa, siihen pitää referoida, siihen pitää palata, se on niin kuin opas.
Ja itse asiassa Mao jakoi kansalaisille Kiinassa pienen punaisen kirjan. Ja se ei ollut sinänsä niin kuin tämmöisen niin kuin yhteisen vision väline, vaan se oli kidutuksen ja niin kuin, siis niin kuin aivopesun väline. Et siis se on vähän niin kuin ajatus siitä, että jos kaikki uskoisi Raamattuun ja Jumalaan, niin maailma olisi parempi paikka. Et kun me korjataan yksilöä sen ajatuksen käsityksen, niin sitten sen jälkeen tämä toimii hyvin. Ja mä olin jossa projektissa mukana, jossa tämän kysyjän projektin, projekti meni vähän pieleen, että no mikäs meni ja näin. No siis meillä oli hirveän hyvät suunnitelmat ja näin poispäin. Että tämä olisi ollut hirveän hyvä projekti ja onnistunut projekti, jossa olisi kaikki mennyt suunnitelmien mukaan. Näin on. Marko Makuhana sanoi, että tänä päivänä jokainen meistä elää satoja vuosia vuosikymmenessä. Muutokset yhteiskunnassa lisääntyy eksponentaalisesti. Tässä on paljon niin kuin, tutkimustietoa ja ymmärrystä. Et siis, jos mietitään 10 vuotta taaksepäinkin, ja ajatellaan, tai 20 vuotta, ajatellaan tätä webbiä, niin olisiko kukaan aavistanut, että et, niin siitä tulee issue. Ja että se tulee vaikuttaa niinkin paljon sinänsä siihen, miten me toimitaan. Ja näin. Se on jopa epäilyttävää, jos sulle kotisivat, sulle sähköposti ostettu, sulle kännykkää, sulle kännykkä päällä, mitä ikinä. Mutta tämä koulutuksen mukautumiskyky tähän muutoksiin on aina vähän jäljessä. Koska ensinnäkin se, että me dokumentoidaan, yritetään ymmärtää, kodifioida niitä ilmiöitä, niin se on ne jäljessä. Ja se ei ole aina edes ihan vastaa todellisuutta. Ja se, mistä tulee julkinen totuus, ei välttämättä pidä paikkaansa. On se sitten vaikka se, että no en puhu joku fysiikkalaista, niin kuin joku Newtonin lait ja muu, mutta sitten tulee suhteellisuusteoria. Mutta jos toi gappi tuossa kasvaa, niin se ei enää riitä, että me niinku opetetaan ihmisille varmuuden vuoksi pankkiin asioita irti kontekstista. Siis me viedään ne tällaiseen huoneeseen, missä me opetetaan niitä tekemistä. Ja sitten ne menee niinku tulevaisuudessa duuniin, niin olettavasti ne osaa soveltaa sitä. Mutta ei sehän näin ole. Että kyllä niinku tämä tila ja konteksti pitää jälleen kerran yhdistyä sen tekemisen kanssa. Että kun me opetamme jotain taitoja, se tapahtuu siinä kontekstissa, niin me tulemme sitä hyödyntämään. Ja se on just in time. Eli silloin, kun mä olen siinä tilanteessa, mä löydän ne resurssit, me ihmiset oikein toisin näin poispäin. Siirrytään tämmöistä just in case, just in time. Jotkut ovat väittäneet, että jees, kaiken tämän pelastaa sosiaalinen media, sosiaalinen web. Sitten tulee tämmöisiä niinku, ihan niinku hauskoja pikku detailejä, että joo, sosiaalinen media on nyt sama asia kuin sosiaalinen web, mutta sosiaalista mediaa on ollut niin kauan, kun me ollaan kommunikoitu jollain tavalla. Et mitä sitten on, kun olisi sitä retorisen kysymyksen, mitä on epäsosiaalinen media sitten. Et mutta sosiaalinen web on niinku vahvasti siis webin, netin kautta värittynyt termi, siinä missä sosiaalinen media mitä on ollut hyvinkin pitkään. Nyt siitä on tullut keskeinen juttu, koska on nähty, että kaikilla ihmisillä on sosiaaliset vuorovaikutukset, mahdollisuus olla osa mediaa, niillä on jakelukanavat ja niillä on ääni, joka voi vaikuttaa. No ei välttämättä miljoonia, mutta pari tuhanteen tyyppiä, jotka on kiinnostunut mahdollisuuksista. Mitä nämä sitten on? No nämä on tällaisia, Suomessa on tämä IF-galleria, on se sitten mitä tahansa, hyrakia tuossa, MySpace ja Facebook ja Lunastormia ja muuta. Kyllä näissä kaikissa on vähän niin kokemusten jakamista niin YouTubessa. Me jaetaan siis videolla kokemuksiamme. Tuossa yhdessä esityksessä sanoin, että me tavallaan niin kuin, kun me tämän median kautta jaetaan kokemuksia, niin niistä syntyy muille metakokemuksia. Eli kokemuksia kokemuksista. Eli mä koen, mitä sä oot kokenut nyt. Tai kun katsoin jotain, vaikka sienennää, siellä niin tippuu pommit Irakissa ja joka päivä, kun sitä näkee, niin sitten rupeaa tuntua siitä, niin kuin olisi ollut siellä, niin kuin ymmärtää, se olisi kokenut sen. Toisin kuin sitten joskus vuosisadan alussa joku käy Kiinassa tai se käy jossain Afrikassa, niin sitten sä niin kysyt, että kerro nyt, oliko ne ihmiset erinäköisiä sieltä, oliko ne viisi kättä vai niin kuin, että eliks ne samalla tavalla, että miten ne puhuu, olisi ne omituisia ja näin, mutta siis tänä päivänä, että joku kävi Afrikassa, aah, olisikin oloma. Et siis kun sä oot jo käynyt siellä, sä oot käynyt Antarktiksi, sä oot käynyt, että ei ne ole todellisia kokemuksia, ne on riittäviä, että me suuntaamme huomioimme muualle ja ollaan tietysti myös ignorantteja siitä, mitä maailmassa tapahtuu. Ja tämän median kautta meille tulee passiivisia, kun me koetaan nämä, niin sitten intohimo katoaa ehkä jopa. Okay. Jaamme hetkiä, kuvien, tilanteiden suhteen, linkkejä,
me jaetaan koko ajan, me tietysti myös koko ajan niin kuin sähköiseen muotoon muunnamme sitä meidän todellisuutta. On jo ihmisiä, jotka on nauhoittanut kaikki äänet niiden elämässä, siis 40 vuotta pistänyt nauhalle kaikkeen. Miettikää sitten, kun tämä kapasiteetti lisääntyy. Minunkin on laukussa tällainen 100 gramman kova levy, niin mahtuu 250 gigaa. Siis, tämä on varmaan iso palvelihuone ollut joskus, siis, jos ei sitäkään kaikki maan tietokoneelle niin tallennus olisi varmaan ehkä mahtunut tuo joskus, ei sentään. Mutta, kun tämä kapasiteetti lisääntyy, niin meillä on kyky nauhoittaa itse asiassa jopa meidän niin kuin sensory input, siis kaikennäköiset ärsykkeet ja ehkä jopa jossain muodossa niin kuin tuottaa ne uudestaan. Ja silloin niin kuin me siirrytään tällaiseen kokemusekonomiaan, jossa kokemuksien jakamisesta tulee niin kuin valuuttaa, että siis yhä hurjempia kokemuksia, että niin kuin ei tätä Irakin yhtpuolista niin kuin pommien tipottelua, vaan niin kuin, että jotain muuta. Me jaetaan näitä, ei pelkästään niin kuin vaan broadcast-mielessä, vaan myös reflektoiden niitä, että ihmiset blokkaa ja kirjoittaa, että se on iso verkosto, joka voidaan nähdä, että se on yksi tämmöinen vaikuttava media tässä yhteiskunnassa, siinä missä meillä on CNN ja Helsingin Sanomat ja muut, niin siis verkostona tämä jopa joskus pesee tämän perinteisen median niin kuin vaikuttavuudessaan, ja se on niin kuin, se niin kuin rooli kasvaa. Ja siis Wikipedia, disorganisaatiot, siis 5 vuodessa, niin kuin Tere Vaalean sanoi tuossa esityksessä Tampereella, niin se on 5 vuodessa haastanut Ensiklopedia Britannikan. Tarina on melkein sama kuin Linus Torvalds ja Linus haastanut 10 vuodessa maailman suurimman ohjelmistojätin. Ensiklopedia Britannika, joka on 150 vuotta vanha, paras osaaminen parhailla resursseilla, hyvillä palkoilla, hyvistä yliopistoista professoreita tekemässä. 5 vuodessa tulee Wikipedia PCC:n. Et on se sitten faktaa tai ei, niin et sä voit vaan niinku todeta, että niinku homma etenee niinku ennen. Et jos disorganisaatiot niinku open source, siis avoin lähdekoodi Linuxin malli, on siellä 90% netin IT-infrasta perustuu avoimeen koodiin. Eilen Google julkisti tämän Android, joka on siis tämä Mobile Handset Alliance, joka idea on siitä, että niinku itse asiassa ihmiset haluaa näillä kapuloilla sitten puhelimella tehdä kaiken näköistä, me ei voida tietää ja suunnittelemaan, miten ne käyttää niitä. Ja se ei välttämättä edes hyvästi kehitetty kehittämismalli, että näin disorganisaatio sitten niin itse asiassa rakentaakin sitä, että kuka tahansa. No, siellä on 34 partneria, mutta niin kuin, kuka vaan voi ottaa osaa. Web2.0, mä näen, että tämä 2 on 2 suuntaista. Missä Web1 oli 1 suuntaista. Että siis Web on aina ollut 2 suuntaista, jos aina mä ostanut kenen taas hyvin julkaista, mutta kysymys, että millä resursseilla, millä ajankäytöllä. Tänä päivänä se on 5 minuuttia mun hallituksen puheenjohtaja, joka on eläkkeellä, niin pisti blogit pystyyn, kun mä kerron nettiosoitteen ja nyt silloin niin kuin oma lehteensä siis. Siis nämä on niin kuin merkittäviä asioita. Se liittyy eri termejä, se ei ole mitään yhtä teknologiaa, vaan se on ihan se tuo mukanaan muutoksia siinä, miten me käyttäydymme. Ja tuo muutoksia siihen, miten nähdään oppiminen näiden verkostojen aikakaudella. Yksi, mikä mä haluaisin ehkä nostaa esiin, on infoähky. Niin kuin, tämähän on sellainen sana, jota niin kuin nähdään negatiivisesti. Mutta tämä on niin kuin ihan loistava juttu. Miksi? No, Alvin Toffler sanoi, että se on infoähky hoide tulevaisuusshokista, mutta meidän pureutaan vähän syvemmälle, niin se itse asiassa muuttaa meidän käsitystä myös oppimisesta. Viimeaikainen tutkimus on huomannut, että ihmiset oppii paremmin fragmentoituneesta tiedosta kuin lineaarista narratiiveista ja kirjoista. Et kun Marshall McLuhan luki kirjoja, niin se luki aina vaan oikean sivun. Se ei lukenut vasen sivun ollenkaan, koska hänen mielensä täytyy se vasemman sivun. Pakotti ajattelemaan, pakotti näkee siltoja asioiden välillä. Ihminen on hirveän hyvä tunnistaa siis hahmoja ja muotoja ja muuta, siis reunoja ja rajoja asioissa. Myös niin kuin tässä verkostossa täysin irrallaan ja toisistaan riippumattomia asioita, niin vaikka rakentaa metaforia, että miten ne liittyy toisiinsa. Ja sitten yhtäkkiä niistä tulee totuus, sosiaalinen pete tai sosiaalinen media, mitä ikinä. Sitä on haamotunnistusta. Tämä ei näyttää, että me kodifioidaan kaikki, atomisoidaan pienissä palassa, mistä me rakennetaan todellisuus uudestaan. Katsotaan sitä niin kuin verkostoa, ja sitten me nähdään siellä, että se on flickerit, kuvia, niin kaikki ympyränmuotoisia asioita, ihmiset luovat niistä näitä haamoja tai hacker, tai aika vaikea kääntää suomeksi. Mutta tämä on itse asiassa, mitä ihmiset tekee webistä, ne hyppii linkistä toiseen.
ne oppii fragmentoituneet tiedot, ne synnyttää niinku niiden käsitteiden asioiden välille yhteyksiä. Ne on sitten vähän absurdia, että sit pistää jengi niinku luokkahuoneeseen tai kokeessa, niinku, että älä puhu kellekään, että on hiljaa niinku mittaan, mitä sinä osaat, että yhteistyön koulussa kutsutaan luuttaamiseksi. Peter Drucker määritteli tämän tietotyön käsitteen, että informaatio yhteiskunnassa ihminen prosessoi informaatiota, se työskentelee sen kanssa, se tuottaa uutta informaatiota ja konsepteja, ja siinä prosessissa se oppii tieto ihmisille, yhtä kuin ihminen knowledge. Mutta niin ehkä jopa nyt mennään verkostotyöhön, että se ei enää se yksilö, joka tekee tietotyötä, vaan yksi keskeinen elementti oppimisessa tulee olemaan se verkosto ja yhteyksien rakentaminen myös. Että se ei enää riitä, että mitä mä tiedän, vaan mitä, ketä ihmisiä mun verkostossa on, mitkä voisi nyt auttaa. Tietysti sosiaalinen pääoma, niin sitä ei opeteta hirveän hyvin, että miten mä saan asioita niin kuin, siis orkestroitua ja niin kuin, rakennettua eteenpäin näin verkostosuhteen. Eikä pelkästään, mitä se on ihmisten välillä, vaan miten mä käytän eri niin kuin, tällaisia ei-inhimillisiä järjestelmiä, tietojärjestelmiä, on sitten Wikipedia, mitä tämä hakutaita ja muuta, mitä mä yhdistän. Ja jos mä menen hakemaan jotain työpaikkaa, niin mä voin pestä jonkun kaveri, joka on niin käynyt kouluja pitkään ja sopii just siihen juttuun ihan vaan sillä, mä tiedän kohta enemmän kuin se, joka haastattelee mua niin firmasta, mitä se tekee, ketä ihmisiä siellä on. Ja niin kun, siis mä voin hyvin nopeasti hyödyntämään tätä teknologiaa, saada etulentiasemaan sellaisen ihmisen, joka on niin kun sitten vaan opetellut niin kun tulevaisuuden varalla näitä asioita, eikä siihen kontekstiin, että hain nyt työtä tuohon firmaan. En mä nyt sano, että mä saisin sitä työpaikkaa. Mutta siis ymmärrätte varmaan, että niin kun tässä on jotain sellaisia taitoja kaiken tämän taustalla, joita me ei opeteta systemaattisesti, jotka on hirveän keskeisiä. Disorganisaatio, PCS-organisaatio. Serendipiteetti, siis yhä oleellisempaa myös oppiminen, joka tapahtuu sattumalta. Et siis 3M rakensi tämän post-it-note-teknologian, mutta kun rupesi tekemään sitä, niin se suunnitelma oli rakentaa maailman pitävin liima. Sitten se olikin liima, joka ei pitänyt. Se vaatii sitä serendipiteettiä, ehkä vähän niin kuin ymmärrystäkin, että tätä voi käyttää jonkin muu kuin siihen, mitä me haluttiin. Mutta sitten taas toisaalta meillä on niinku nämä EU-innovaatiohankkeet ja rahoitushankkeet, rahoittaa ties mitä, niin pitää määritellä se, mitä siitä tulee ulos etukäteen. Ja jos se kesken kaiken tekstit on vielä paremman idiksen, niin sä et itse asiassa näe sitä, koska se on etukäteen määritelty niihin niinku tavoitteisiin me pyrimme. Et joskus on ihan hyvä niinku hortoilla ilman mitään selkeää opetussuunnitelmaa tai tavoitteita tai oppimistavoitteita tai mitä tahansa. Jossa niin kuin ihmiset tulee joko tämä parasiitti, joka oppii tässä verkostossa valitsemalta opettajat ilman, että se tietää se opettaja. Löydät itse opettaja ja sen tiedät meitä kouluun ja sitten sulle annetaan ne opettajat. Mulla niin kuin, mä olen lähdössä nyt torstaina, mä olen Hollantiin puhunut yhteen konferenssiin, jossa siellä on toisena keynote esiintyjänä Stephen Downs, Kanadan National Research Council. Mä en koskaan tavannut kaveria, mä olen 5-6 vuotta lukenut juttuja. Ja kukaan muu oikeastaan ihminen ei vaikuta niin paljon ymmärrettelua kuin hän. En ole koskaan tavannut, mä olen vetänyt sen kanssa tämän tyylisiä esityksiä, että hän tuosta vetää Skypen kautta ja näin poispäin. Mutta niin mä olen sen itse löytänyt, seurannut, linkannut, kirjoittanut. Ja niin kuin ei se aina tietoinen, että mä olen hänen oppilaansa. Että siis tätä tämä on. Et perinteinen on se, että mä olen tässä tilassa, että voit sä opettaa mulle nyt kumppuuta. Niin kuin se, että versus se, että mä katson videona netistä, miten soitetaan joku biisi. Katso 10-20 hakusanaa YouTubessa, mä löydän niin 20 tapaa soittaa sen biisin. Ja tiedättekö, ei tarvii enää etsiä sitä, että osaa soittaa sen ja sen biisin täältä, jos mä lopetan kitaraa ja maksaa sille vähän siitä alusta, että mä vaan laitan Googleen hakusanaa. Tää muuttaa organisaatioita. Mä näkisin jopa, että pelkä kodifiointi ei enää riitä, siis se, että muutetaan niinku määräistetään ja määrämuotoistetaan kaikki toiminta kivoihin lokeroihin. Siis, että se joskus jopa niin kuin kivettää meidän toimintatapoja, kun niin kuin muutos ja jatkuva muutos on sinänsä se, joka on ikuista. Tämä uusi teknologia myös vaikuttaa organisaatioissa. Lähettiin siitä, että organisaatioissa niin kuin kone teollisella on iso organismi, joka pitää mukautua ympäristöön. Tämä on yksi kuva, jonka olen tehnyt, miten nämä eri niin kuin sosiaaliset teknologiat niin kuin ihmisruumissa metaforassa kytkeytyvät sitten niin kuin tähän tämmöiseen organisaatioon, joka on niin kuin organismi, jolla on myös aistit ja kyky aistia. Ja kyllä se on niin kuin teknologia on se ihmiskuumien jatke, tai sen organisaation jatke. Kyky päästä
siis se, tehdä sellaisia asioita, mihin ei muuten pystyisi. Siis jos sulla on leka, niin on helppo mennä seinän läpi, mutta koetat kynsillä. Joukkoistaminen. Firmat näkee, että eihän me niinku itse asiassa tiedetä täällä yhtään mistään mitään. Et me asiakkaat jopa tietää paremmin meidän tuotteista kuin me, ja ne voisi olla hyvä saada mukaan tähän innovaatiokehittämiseen ja muuta. Esimerkiksi Delli pyytää ihmiset osallistua niinku rakentaa Dellille uusia tuotteita. Lääkefirmat pyytää, niin jakaa $1,000,000 palkintoja siitä, jos joku ratkaisee pienen prosessijutun, joka voisi tehostaa tuotantoa 20% jossain niinku vaikka molekyyli tai jonkun kemiallisen siis erityisiä ongelmia, mitä liittyy niin kuin luonnontieteiden alat toimivien yritysten niin kuin toimintaan. Niin, siis siellä on sitten eläkkeelle jääneet tyypit Afrikasta ja joku tyyppi majasta niin kuin tekee jotain ja saattaa keksiäkin, että sä tiedä koskaan, mistä löytyy se kaveri. Goldcorp-niminen firma, niin ne pisti niin kuin kultakaivoksensa kaikki 70 vuoden ajan niin kuin historian kaivuudataan kaiken nettiin ja kysyi, että missä on kultaa. Ja sitten sen jälkeen joku voitti $500,000 ja sen jälkeen se firma-arvo kasvoi niin kuin 100 miljoonaa firmasta 9 miljardin firmassa. Se on nopeasti kasvava yritys koko niin kuin tässä niin kuin kullankaivubisneksessä. Kuka sen tekee, se innovaatio on hyvä kysymys. Ja sitten taas toisaalta tieto. Tekijä, siis noin kirjat on niin sellainen hauska juttu, että tietysti esimerkiksi kirjailija varastaa kaikki ideansa jostain. Se remiksaa, se tuo ne asiat niin kuin näkyviin uudesta näkökulmasta. Se on ehkä hyvä jopa tunnustaa, että en mäkään ole näitä kaikkia slaideja, näitä esitettyjä ideoita niin kehittänyt. Se mitä mä esitän sen, se on ehkä uniikkia, mutta niin kuin, kyllä mä oon inspiraation jostain saanut. Ja ihan hyviä kirjojakin on tehty vertaisemattomalla mallilla osallistettu. Ja We Are Smarter Than Me, tämä on niin vihimmäisesti tehty. Naked Conversations, tämä taas niin julkaistiin jokainen kappale blogissa ja ihmiset saisi kommentoida, että kirjasta tuli parempi kuin olisi ikinä pystynyt tekemään. Tämä tulisi muuten suomeksi, jos on mun esipuhe. Mä oon tekemässä yrityskatsomakirjaa, mikä tää on yritysorganismina 30 muun tyypin kanssa. Niin kuin, että kuka on ollut kirjoittaisi, kun teissä haluaisi sen mukaan, vaan tuolla blogissa niin julkaistaan niin se kappale ja sitä voisi parantaa. Mihin olen menossa? Minun mantrani, tykkään McLuhanin jutuista, mutta se ei tää. McLuhan, jos kysyisi, mikä olisi ollut hänen niin kuin mantraansa tulevasta työstä, niin se oli ehkä tämä teknologiatto ruumiin jatkeeta. Minä se tarkoitti, että auto on meidän jalanjatke, puhelin on meidän korvanjatke, kaukokutki, mikroskooppi on meidän silmälasit, on niin kuin meidän niin kuin silmänjatkeet. Siis tälläkin teknologialla on pystynyt oppimaan 20 vuotta paljon tehokkaammin tai tietysti elinaikaa oppia, jos sitä ei olisi. Ja totesi, että meidän ruumiissamme on sähköä. Ja tämä sähkö on meidän hermoverkoston jatkeisiin. Tämä sähköverkko, niin voisi ajatella, että tämä valo, joka meidän 90 kertaa maapallon ympärään valokuituja pitkin, se on meidän mielemme jatke. Mahdollistaa tämän se planetaarisaattelu-verkosto, jossa kaikki ihmiset on helppo niin kuin, tietysti myös tuodaan jutun äärelle hyvin nopeasti eri tilanteista. Siis, jos siinä on tämmöinen niin analoginen muoto, jossa me muutamme sähkösignaalit tietysti, niin hermoärsykkeeksi ja sitten meidän niin kuin, äänihuolelle tuottaa joku ääni, joka saa ilmamolekyyt värähtelemään, että tälleen näin, että tulee sun korvaan ja karot heiluu, tulee taas sähköimpulssia ja sähköhän siinä liittyy. Tietysti mielessä siirtyy. Jotain katoa välillä, mutta tämä on niin kuin merkittävää nähdä, että emme ehkä olla vaan ihan niin yksilöitä kuin nähdään. Ihmiskunnan evoluutiossa näissä työkalussa näissä on todella tärkeät rooli. Siis, itse asiassa meidän aivojen koko on kasvanut sitä myötä, kun me otettaisiin niin kuin yhä monimutkaisempia ja niin kuin vaativampia vehkeitä käyttöön. Ja se on kärjistynyt tähän puheeseen, kirjoitustaitoon, että pystytään kuvittelemaan asioita, joita ei ole olemassa, abstrakti ajattelu, siis lohikäärmeet, jumalat, kaiken näköiset muut jutut, joita me voidaan osoittaa, että sataa, eli mustat pilvet alkaa sataa. Niin kuin homo erectus oli kyky niin kuin nähdä siis syy-seuraussuhteet ympäristössään, mutta nyt homo sapiens pystyy näkemään syy-seuraussuhteet abstraktiotasolla, jota ei pystytä vaan niin kuin osoittelemaan. Ja mun mantra on sitten enemmän niin kuin homo contextus, ihmiskunnan seuraava vaihe. Kontekstussa on niin kuin yhteenverrottu, niin meidän kontekstuinen olosuhteet, jos joku juttu tapahtuu. Homo sapiens, siis
man the rational tai man the wise. Ja se ei pidä ollenkaan paikkaan, se ihminen on rationaalinen. Ainoat ihmiset, jotka niin voisivat toimia niin kuin homo sapiens, on siis autistit ja professor Gaiden rationaalisesti, niitä tulee. Se niin kuin tulee tosi vaikea ideologisesti olettaa, että kaikki työntekijät on autisteja, että oikea tieto oikeassa aika oikeassa paikassa, nälähän tämä voi ratkaistua. Mutta ei se niin ole. Ihminen on niin kuin man the storyteller. Me kerrotaan itsellemme tarinoita, tulevista verkostosuhteita, mitä tämä tarkoittaa, tämä ympäröivä maailma. Se ei koskaan välttämättä täysin rationaalisesti. Voi olla, että tämä on loogisia päättelyketjuja, mutta se on niin kuin, vähän sama kuin miten pedofiili voi selittää itselleen, miksi on pedofiili. Niin siis se on selitettävissä. Kaiken voi logiikalla selittää rationaalisesti, kaiken toiminnan. Homo habilis, homo sapiens, aivojen koko kasvu fyysisesti vastaamaan työkalutarpeisiin. Me voidaan niin kuin tästäkin luopua, jo homo sapiens, homo koneessa aivan koko kasvaa virtuaalisesti ja niin kuin meikäläisen kantava teema on ehkä se, että verkostunut ihminen ylittää fyysistä vuorovaikutusasetelman rajoitteet tai moderni teknologia olla hajauttaa tietoisuutta tässä ensimmäistä kertaa ihmiskunnan historiassa. Me on kyky päästä eroon meidän fyysisen vuorovaikutusasetelmista rajoitteista. Se on mun mielestä merkittävin tekijä, joka muuttaa meidän työtä ja oppimista tämän yhteiskunnassa. Thanks.